Paistumassa ihana juustokakku. Ai että tämä on hyvää. Nyt alan tekemään vielä käpykranssia, kun näitä käpyjä vielä on tässä. Ja tämmönen siitä nyt sitten tuli. Sain inspiraation Pinterestin yhdestä kuvasta, kun siinä oli laitettu nuo kävyt väärinpäin. Ja minusta tästä tuli oikein kivan näköinen. Oli ehkä vähän työläämpi tehdä. Mutta tein tästä vielä videon vähän myöhemmin marraskuussa, niin näette miten tämä valmistui. Mulle jäi vielä näitä ylimääräisiä käpyjä ja nämä näyttää aika kivoilta, kun katkaisee tuon kävyn pään, niin nämä näyttää ihan kukkasilta. En tiedä, voisiko näistä vielä keksiä jotakin kivaa askartelujuttua. Tein vielä lopuista kävyistä lisää näitä hilekäpyjä ja mulla loppui tuo hopea glitteri kesken, niin laitoin sitten tätä uutta värillistä. Minusta nämä on itse asiassa ehkä vähän kauniimpiakin.
No, luulen, että tämä määrä nyt alkaa jo riittämään meidän Kandelan joulukonsertin pöytäkoristeeksi. Sitten kun konsertti on ohi, niin teen tästä sitten taas vähän erilaisemman kranssin. Täällä on mulla taikina nousemassa hampurilaissämpylöille. Ne kaupan valmiit hampurilaissämpylät on kyllästetty säilöntäaineilla niin paljon, että teen nyt vähän tämmöstä terveellisempää. Tässä on kunnon satsi jauhelihaa, niin varmasti lähtee nälkä. No niin, nyt sain muutaman meidän lauluryhmän flyereita jaettavaksi. Eli sunnuntaina 29. päivä tätä kuuta kello 15 ja kello 19 on Järvenpään seuratalolla lauluryhmä Kandelan ja lauluyhtyeen mukanaan yhteisjoulukonsertit. Tervetuloa kuuntelemaan, jos satut olemaan lähistöllä. Nyt on pukannut taas tuota hopean väristä juurikasvua, niin ajattelin testata tätä Biocellin Color Mask sävyttävää tyvispreitä. Ja tämä väri on tummanruskea. Väri sulautuu kyllä tosi hyvin omaan hiusväriin. Katsi tuon tuotteen antaa vähän kuivahtaa hiuksiin ennen kuin siihen menee koskemaan sormi. Muutamaan kohtaan jäi vielä vähän huonosti laittamatta, mutta huomasin, että tämä jättää nyt alkuun vähän tämmöisen harmaan matan, vähän jauhomaisen näköisen pinnan, mutta kyllä se siitä sitten häviää, kun harjaa hiuksia ja antaa jonkun aikaa olla. Mutta ihan super tyytyväinen olen kyllä tähän tuotteeseen, että olen oikeastaan toivonutkin just tämmöistä tuotetta, että sais vähän venytettyä noita värjäyskertoja. Keskuksesta tämmöisen unisiepparin, kun ajattelin, että voisin marraskuussa pitää vähän blogiarvontaa, niin tämä voisi olla yksi palkinto. Kranssia. Ja sitten ostin vähän glitteriä. Tämä on tämmönen valkoinen, missä on tuommoisia. Ihana lämmitellä varpaita takan edessä. Näytän nopeasti tässä näitä käpyaskarteluja. Tämä tähti ei ole millään kiinni, mutta sen saa pysymään.